Kello on jo 8. Missäkään tuo Janne viipyy? Hänellä on aika 8:15. Hei, apulaiset! Rosa, Sini, Flower, Power, tiedättekö te mitään? Ei, en mä ainakaan tiedä. Ei mullekään ole sanottu mitään. En tiedä, en. Ei meillä ole ilmoitettu. Kyllä se varmaan tulee, ehkä se on vaan vähän myöhässä. Lääkärillä ei ole varaa myöhästellä. Anteeksi, että olen myöhässä. Mä nukuin pommin ja mulla tuli kauhea kiire. No ei mitään nyt. Onneksi et ollut enempää myöhässä. Sulla on sitten vartin päästä se aika, muistathan? Aivan, juu. Menen jo valmistelemaan. Eikä se ollut vain terveystarkastus. Olihan se tää sellainen pikatarkistus. Ei ollut mikään sellainen älyttömän suuri. Aivan. Selvä. Niin edestä menenkin. Noin. Oi vai. Noin. Okei. Tulehan jo. Joo joo, äiti. Päivää. Päivää. Hei. Meillä oltiin varattu aika. Kyllä. Eli olette Pettersson. Mikael Pettersson. Kyllä minä olen. Hänellä oli pieni terveystarkastus. Ei se sellainen normaali joku, että pari juttua vain katsotaan. En ole ihan varma. Kyllä. Olette etuajassa 10 minuutin päästä, mutta minä lääkäri sitten huutaa. Voitte odottaa siellä sohvilla. Kiitos. Ja tosiaan tuossa on leluja, joita voi käyttää. Mutta muistakaa palauttaa ne paikalleen. Totta kai. Katso siitä joku lelu. Tule sitten tänne sohvalle. Joo. Anteeksi. Mä menen tästä vaikka katsomaan, jos mulla olisi jotain töitä. Olen katsos apulainen, niin ei ole nyt heti avustalla. Anteeksi, mä tulen mukaan. Saanpas täällä hyvin käyttäytyviä yöntekijöitä. Nalle! Anteeksi. No, mitä nyt? Voisin mukaan auttaa, kun meillä ei ole vielä oikein töitä. No, jos olisitte niin jaloja. Kun minua väsyttää, niin jos voisitte putsata tuon pöydän, niin voin hetken levätä. Totta kai, olen virkeä ainakin, oletko sinä? Kyllä, minäkin olen. Mennään. Kiitoksia, tytöt. Minä vielä korvaan tämän jotenkin. Pettersson, Mikael Pettersson. Olen minä. Oletko sinä tohtori? Janet? Kyllä olen. Sinulla olisi nyt aika, eikö vaan? Kyllä. Tule ylös. Aloitetaan vaikka... Oi. Tutkimalla sydämiä. Okei. Niin on. En ole päättänyt tupakkaa. Se on hyvä. Harva sinun ikänä polttaakaan sitä. Niin. Sitten... Onko se ehkä se ollut? Odotapas, pitääkin tarkistaa tätä lapusta. Että milloin sinulla on katkinkin se rokote? Ei, en halua rokotetta. Eiden laitettiin näin rokotilla, pitääkin laittaa nyt tänään rokotilla.
kautta. Odotappa täällä, kun käyn hakemassa. Itse asiassa odotankin täällä. Tuoppas rokote. Se alle 15-vuotiaiden. Mut moikka. Missä se rokote on? Se on täällä. Tässä on rokote. Voi ei, oletko sä kunnossa? Hei! Power, tuo nopeasti päänsärkylääkettä!